Ihmeinen Kristi, pelastus paikka, ihmeinen syli, vapahtajan. Sinne voi aivan heikkona tulla, kuormansa jää. Kaiken saa jättää juurelle ristin, itkeä siinä avutonna. Luokalle heitä kasvojaan peitä, tuo paimen suurta on olla juurella ristin sylissä Herran turvallista. Hän kyllä tietää, kun lastaan sietää, millaista upune sielu tulla nyt saavat Jeesuksen luo.